mä en hetken siis kuvannut, josta mä olen sen videossa. Olen hetken kuvannut, mutta joo, mä siis maalasin nämä loput seinät ja tein nämä kiinni, koska mä siis kuvasin sen, mutta se jossain siis poistui. Niin joo, sorry siitä, mutta joo, tämä seinä on siis tälleen ja näin. No joo, että nämä monesti on aika lailla jo valmiit. Sitten rilleitä, kun mä siis vaan pistin tolleen. No kiinni ja näin. Et en mitään sen kummosempaa tehnyt. Mikä sä jäi yli? Noin. Ja nyt mä näytän vielä tämän maneesin lopputuloksen. Sitten kun me ollaan kerätty nämä kaikki roskat sieltä. Nyt nämä on kerätty ja mä haluaisin tästä maneesista tasaisen, mutta mä en oikein pysty tekemään sitä. Tai siis nämä kaviot on söpöjä, mutta sitten kun ne hepat kävelee siellä, niin kyllä niitä tulee varmasti lisää. Ja mä nyt tasoitan tätä. Mä en enempää halunnut tasoittaa, koska mun mielestä ne kaviojäljit on söpöjä. Mut ja tässä oli tämän sarjan ensimmäinen jakso. Ja joo, toivottavasti te tykkäätte tästä ekasta jaksosta tätä sarjaa. Ja joo. Mä näytän tässä vielä vähän tätä minun uutta valkoista maneesia. Ja joo. Nota, joo. Moi moi! Ja mä en siis tässä videossa näyttänyt teille, kun mä kirjoitin niitä moneita.